Mitä? Miten toi vittu eka menee ohi? No se eka meni kun oli. Ei vittu mennyt. No sä tähtäsit pään korkeuden, sä ammut se olkapää vieressä. En mä oo mennyt pään. Demo. Yellow, if you lose this, I send drone strike to your address. Yellow, where are you from? Russia, St. Petersburg. Nice. You close to me, man. Where are you from? Finland or what? Finland. Yeah, okay. Turku, bro. Easy to send letter bomb. Not far away. If I buy a good boat, I'll come to Finland to fish. Nice, bro. What you going to fish? I think spike or I don't You know. mean pike? Oh yeah, pike. Yeah, pike. You should Bicycle. fish. Huh? You should fish kuha, bro. I don't know. What's this? You can Google it. I don't know what it is. Sä et oo se äijä. Leo ei hyväksynyt matsia. Voi saatana muinainen. Tulemaan tässä nyt. Keisari on niinku hintalaatu suhde. Siis se on tyyli halvempaa kuin puuppi. Puupin kuparit. Sä tiedät varmaan. Mä oon itse asiassa tämmönen tippu. Ollut keisari, saatana.